lasketaan tehtävä täällä pääsovelluksen puolella ja kirjoitetaan sinne kommentti. Kun käytetään tehtävässä jotain muuttujia, niin on hyvä esitellä ne aina aluksi, mitä siinä käytetään. Ja merkitään tässä tehtävässä alkuperäistä hintaa symbolilla A. Ja nyt nämä prosenttimuutokset muutetaan prosenttikertoimiksi. Lasketaan loppuhinta prosenttikertoimien avulla. Nyt hinnan laskeminen 30% tarkoittaa kerrointa 0,7. Ja uusi hinnanalennus 20% on prosenttikerroin 0,8. Ja tämän jälkeen 50% nosto on kerroin 1,5. Kerrotaan tällä alkuperäinen hinta A, jolloin nähdään, että uusi hinta on 21/25 A:ta ja likiarvona noin 0,84 A. Koska tämä kerroin on alle 1, niin hinta on pienentynyt, eli kyseessä on lasku, ja lasketaan se hinnan muutos prosentteina. Eli muuttumatonta hintaa vastaisi kerroin 1, vähennetään siitä tämä saatu kerroin 0,84 ja kerrotaan se 100, niin nähdään sitten muutosprosentteina, eli 16%. Ja koska kerroin oli alle 1, niin kyseessä on sitten pieneneminen, eli hinta on alempi. Hinta aleni 16%.